No niin. Nyt rupeaa satamaan jo vettä. Tääs marketissa käyty. On hiottava. Vettä rupeaa satamaan ja... Kaapassakaan ei voi muuten nykyään kuvata, kun... No niin. Se johtuu siitä, että kun se kuuluu radio niin pitun kovalla, niin... Eihän sitä voi kuvata, kun se on tekijäoikeus. Hyvä, pidätkö sä huolen siitä? YouTube rupeaa saman tien tekijäoikeusta valittamaan. Olisin nimittäin tehnyt semmoisen homman kaapassa, että kuonut tuota Pierusinfonian seuraava osa vierasun julkisella paikalla kovasti. Mutta kun radio soipi niin kovasti, niin ei pysty. Hei, silloin oikein Pierusinfoni. Jää Pierusinfonian osa kuvua. Hyvin mitä heinää. Tuossa on. Pitäisikö tässä nyt niin Pierusinfonian seuraavassa? Moi! Osa... Lähtikö salama? En tiedä. Lähtikö joku olisi välää? Neljämmin, tule. Sen olisi voinut vaikka autoa vielä. Neljämmin. Eilis, kyyttiin. No niin. Lähet tähän. Ai. Pierusinfonia. Pierusinfonia osa 4. Lähetä hakot. Niin, on tosiaan niin radiot on kovalla tuolla kaapassa. Eihän siellä pysty kuvumaan mitään. Sehän on saman tien, kun tekijä oikeusmateriaalia kuuluu taustalta, niin ei onnistu. YouTubeen lattoaminen. No niin, nyt lähtee vaimo perru. Nyt on paha paikka. Ei nyt paha. Lähtee perru. Sinun käsi on ensinnäkin peilin eessä, niin se on paha. No, kuuskin pitää tietää. Niin minun pitää nähdä peilistä. Kuuskin pitää nähdä ilman peiliä. Mulla ei ole silmää persen reijässä. No, kuuskin pitää nähdä ilman peiliä. On siinä silmä, mutta ei semmoinen näkevä silmä. Kuuskin pitää tietää, mitä ympärillä on ilman peiliä. Ei, ei tarvii olla selvemmin. Oh, mikä tuo oli? Ja. Mikä se oli? Oi, jätrymi. Salama, se on uko ilmanovossa. Kyllä ainakin niin hiottava, että ihan älytön uko ilmanovossa. Laitetaan kohta saunan lämmitykseen. Voi hirveä uko ilmanovossa. Toivottavasti äiti ei tulisi kovaa. No ei se minua haittaa, vaikka tulisikin. Mukavahan se olisi. Aja nyt sinä sillä autolla siitä. Kuski. Jääpi kuski, hengailemaan. Kuski ei saa hermota turhasta. Kuskin täytyy säilyttää maltti. No sillähän se maltti säilytettä, että huuetaan. Mutta vaimo ei osaa säilyttää. Minä olen se meistä se, jolla pistetään hermo aina. Niin. Menkö oot? Oot, mutta sen takia minä olen sitten tässä tämmönen, että... Minä olen niin tyyni. Mulla kun menee hermo ja Jouko on niin tyyni, niin... Minä olen vain tyyninen. Se on aika hyvä yhdistelmä. Vaimohan kysyy kerran, että... Minä olen joka tilanteessa niin tyyni, vaikka lapset tihuuttaa täysin, että... Onkohan minä ihan normaali? Näistä no en Ota ole. Ei. Minähän en ole normaali. Minähän en ole maan päältä ylipäätään. Sinä oot kyllä jostain Intokiinasta. Minä olen Jupiterista tuolla. Jupiter-planeetalta saapunut maan päälle. Joo. Eikkaat siinä. Kohta saanna ja tuota niin. Näin. Nyt rupee ruoho kasvamaan, kun tuota. Sattaa vettä. Onhan tuon satanutkin kyllä monta päivää. Sulla rupee puska kasvamaan. Ai kun mulla sattaa vettä housu. Puska rupee kasvamaan. Mutta nyt ollaan pihassa ja...
laitetaan videota linjalle, niin saatte taas ihmetellä tätä menoa. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.